tiedä. Syttyvalo. Syttyvalo. Joo, tossa palaa punainen vilkku. Hyvä. Pidä se tossa kässäristä, niin mä saan, ettei se sammu. Se vaatii sen kierroksen. Viisi, 4, 3, 2, 1, aja. 5, vasen hidas. Siinä on hiekkaista. 100. Risteys oikein nopea. 5. Oikea täys. 5. Oikea eri, varo paali sisällä. 5. Vasen eri. 5. Oikea eri. 150. Risteys, vasen nopea helppo. 100. Oikea täys yli nypyn, 200 soralle. Oikea täys pitkä, 200. Anna mennä nyt vaan. 200. Vasen täys yli nypyn sisältä. Vasen täys yli nypyn sisältä. 200. Oikea täys. 100 ylös. Vasen täys yli nypyn. 300. Ylös. Oikea täys. Ylös. 100. Onks oikea täys? On. Nyppy oikea laita, 250. Nyppy keskeltä, 5. Nyppy oikea laita? Ei, nyt on keskeltä. Aha. Ja keskeltä uudestaan 150. Vasen täys miinus. Vasen täys miinus, 100 ylös. Oikea täys. Täys. 150, oikea täys miinus. 100, vasen täys. 200. Nyppy oikea laita, 400. Nyppy keskeltä, älä hyppää, 100. Ja vasen täys. 100. Nyppy keskeltä, älä hyppää, 450. Vasen eri yli nypyn pitkä kiristyy. Vasen eri yli nypyn pitkä kiristyy. Ja hanoja auki vaan. 250 ylös. Vasen täys miinus yli nypyn, 5. Nyppy keskeltä, älä. Anna mennä vaan. Nyppy keskeltä, älä. Plus nyppy keskeltä, 200. 100. Oikea täys miinus. 100 ylös. Oikea täys miinus, 100 ylös. Nyppy keskeltä, 150. Nyppy keskeltä 5 ja nyppy keskeltä 200. Oikea eri helppo, 100. Anna mennä vaan, oikea eri helppo, 100. Ja vasen täys, 5.
Vasen täys vai? Vasen täys ja ota vähän. Auto! Vasen eri. No tää oli tää mikä kirrasi niin hyvä. Silta. Huomio oikea eri miinus. Huomio oikea eri miinus. Huomio oikea eri miinus. Ja vasen täys. 150. Oikea täys miinus yli nypyn 100. Oikea täys miinus yli nypyn 100. Nyppy keskeltä sido 400, siellä on auto keskeyttänyt. Vasen eri miinus sillalle. Vasen eri miinus sillalle. Aika tiukka. Vasen eri miinus sillalle. 100. Oikea täys ylös. Huomio, huomio. Nyppy keskeltä 100. Risteys. Oikein nopea ahdas. Oikein nopea ahdas. Ja vasen täys. 250 alas. Vasen täys miinus. Vasen täys miinus 100. Oikea eri. 250 ylös. Tukeilta vasen täys miinus 100. Vasen täys miinus 100. Vasen täys 100 ylös. Vasen täys yli nypyn. Anna mennä vaan. 150. Nyppy keskeltä. Älä 200. Vasen eri heti risteys oikein nopea. Vasen eri heti risteys oikein nopea. 5. Oikea täys. 100. Oikea täys ja vasen nopea. Oikea täys ja vasen nopea. 150. Oikea täys. 150. Oikea eri yli nypyn. Talon kohdalla nyt. Oikea eri yli nypyn. 150. Nyppy keskeltä älä 200, oikea täys. Nyppy keskeltä älä oikea täys. Ja vasen täys alas. Nyt on vasen täys alas. Huomio jyrkkä jarruille. Nyt on jyrkkä jarruille. Vasen eri ja oikea eri. Vasen eri ja oikea eri. Joo, hanoja vaan. 150 ylös, nyppy keskeltä ja oikea eri pitkä ylös. Oikea eri pitkä ylös. 150. Vasen täys pitkä. Vasen täys pitkä. 5. Nyppy keskeltä heti oikea eri. Nyppy keskeltä heti oikea eri. 150. Oikea täys yli nypyn 100. Ja seuraava on hämää vasen eri yli nypyn. Hämää vasen eri yli nypyn. Ja oikea täys yli nypyn. Ylös. Oikea täys yli nypyn ja vasen täys. Anna mennä vaan 200. Oikea täys miinus. 5. Risteys vasen nopea. Risteys vasen nopea. Nyt hanoja vaan. 100, maali, 150. Hyvä. Häh, selvittiin. No totta kai. Seuraavaksi ajetaan kilpaa. Perkele. Ei kuulu se. Joo, se välillä pätkäsee. Ei meinaa kokonaisuuskin. Ei, se tää vähän, mä saan arpua välillä. Okei, onks toi täysillä? Se on täysillä. Okei. Mä yritän puhua sitä vähän kovempaa. On se 746.
Ja nyt kun tullaan Isontien risteykseen, niin lähdetään oikealle Jyväskylään. Tää? Tullaan Isontien risteykseen, niin lähdetään oikealle Jyväskylään. Vähän niin kuin ei olisi Nordströmin luottanut nuottiin ihan joka kerta. Vaikka oli täys, niin otettiin pois. No, se oli tämä. Mä saan arpoa siitä. Ai niin, jos et sä kuule, niin on se vaikea. Ei, se... Sammutit sä ton kameran? Oh. Ei, kyllä se viekin vilkkuu punaista.